Nyt päivää lisäksi taidettu. Täällä on tämmönen lisäksi bonus talk show. Risut ja kivipiirtää. No niin, morjat. Nyt lähtee. Mikäs väri otetaan? Risu, Hieno kertopas. väri. Hieno väri. Aloitetaan pinkillä. Okei, nyt lähtee. Pink. Hyvästi katsojat. Nähdään ensi vuonna talvimmassa. Itse asiassa otetaan musta. Ja sitten tuli semmoista värikäs fiilis. Et sä saa ehkä ruumiilus. Mä oon värikäs fiilis mustasta. Hyvin värikäs fiilis. No niin, täällä on pimeätä huoneessa. Ja nyt lähdetään piirtämään. Okei. Risu aloittaa piirtämisen mahtavalla. No okei, kivi aloittaa piirtämisen. Kännikala. Missä? Housussas. Mutta nyt lähtee. Mistä näin? Vasta. No niin. Näkee sekin on. Nyt lähtee. Älkää pelätkö. Panokset ei osuvat meille. Panokset eivät osu meille. Tai ehkä. Katsojat on ihan kauhuissaan. Ei olikin oikein. Hei, tää oli talk show. Eikö tää oli talk show? Tää oli talk show, aivan totta. Joo, sähän me saat. Tässä nyt olisi tämmönen... Ei, pitäisikö tää laittaa YouTubeen? Ei varmaan. Ei se siellä ole ollenkaan. Terve YouTube! Ei täällä kukaan ikinä YouTubesta tulisi katsomaan yksikään tyyppi. Ja vissiin kukaan jaksaisi katsoa tätä. Niin. Paitsi minä. Ja minä. Et varmaan jaksaisi. Nukahtaisit kesken koko video. Loukkasit minun tunnetta. Sä kyllä itse luokkasit just omia tunteita. Ehkä leikisti. Oikeesti. Nyt pitää puhua vähän heikkoa. No niin. Hi babies. Now we did the taideteos. Hi YouTube. We are the best. Kiitos. Siinä oli vähän ruotsinkielistä. Mitä vitsi ruotsi? Mä osaat sä ite paremmin. Juhatta ingenting. Hyi hekkari. Jag hatar Risu. Risu haisee pahalle. Hän tarkoitti siis suomennan. Juhattaa. Vad hette du? Yes. Jee! Risu rakee. Ei suoraan minusta. Tänään olemme puhuneet Totille. Totti on tehnyt pahan rikoksen. Ei vastas. Kertooko Kivi tästä rikoksesta enemmän? Joo. Mitä No hän siis on tehnyt? Totti on niinku elänyt. Niin. Todella ilkeä rikos. Okei, no niin ei puhuta enempää Ei Totista. puhuta. Totti ei halua meidän talk show. Varmaan. Paitsi minä haluan. Haluatko sä meidän talk showta? Haluan vieraaksi. Sä oot siellä ohjelmalla itse. Oleko? Olet. Oot sä varma? Olen ihan varma. Okei. Ja kohta tää meidän taideteos on valmis. Enää yksi. Otetaanpas vaikka vaalea sininen on loppuvärimme. Ja sitten loppukirjoitukset. Katsotaanpas. Tididyt, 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 tididyt.